äiti on perustanut yrityksen ja alkanut silloin myymään kalusteita. Ja pienenä, kun yrittäjäperheessä on ollut ainoa lapsena, niin muistaa, että millaisia oli mallikeittiöt siihen aikaan myymälässä. Mä itse yrittäjäperheestä, niin sen tietää, että jos se kiinnostaa, niin siitä ei tule mitään. Eli se pitää lähteä niin kuin sitä sisältä. Hän on tähän kasvanut, nauttii työstä, osaa, että olen hirveän ylpeä meidän juniorista. Kyllähän se on muuttunut aika paljon tämä keittiöiden ilme, vaikka periaatteet on hyvinkin samoja nykypäivänä kuin ne silloinkin. Asiakkaat ovat tulleet 30 vuoden takaa takaisin ostamaan uusittua keittiöä tai eri tilaan. Että ne asiakassuhteet, kun pidetään hyvinä, se palaa suosittelijan kanssa tulevaisuudessa tai oman projektinsa kanssa. Palvellaan pikkasen paremmin kuin muut. Täältä löytyy meidän kulmamekanismi, Le Mans-kaappi. Täältä on helppo nostaa kaikkia kattiloita sun muita tähän työtasolle. Sitten meillä on uutuutena tämä meidän mattamustainen induktiotasotuuletin. On sormenjälkiä hylkivä pinta ja tosi helppo pitää puhtaana. Korkea vitriinikaappi, mikä on tälleen nätisti valaistu tunnelmavalolla, niin siinä viinilasit sun muut tulee tosi kauniisti esille. Meiltä löytyy laaja valikoima eri materiaalivaihtoehtoja, puumateriaaleja, kivijäljitelmiä ja betonikuoseja. Haluat sitten hillitympää tai rohkeampaa värivaihtoehtoa, niin meiltä löytyy varmasti sopiva ratkaisu. Täysin vaimennettuja, samaten laatikostojen kiskot on vaimennettuja. Että laadusta me ei tingitä, että vaikka se hintaryhmä olisi ovimallissa eri tai tasoissa, niin kaikki mekanismit on aina yhtä laadukkaita. Tullaan ostamaan täysvalkoista keittiötä, niin väitän, että harva lähtee täysvalkoisella keittiöllä. Kyllä siinä joku twisti yritetään tavallaan saada myös suunnittelijoiden kautta meillä täällä ja halutaan tietysti käyttää sitä oman malliston ja tuotteen omia etuja, mitä ei ehkä ole tarjota jollain toisella tuotteella. Tämä on oma yhteisö, keittiösuunnittelijat voisi sanoa näin, että vitsillä, että täyspäivä tätä hommaa ei tee, koska tämä on niin vaikeaa ja vaativaa, mutta myös palkitsevaa. Sitten kun se on onnistunut, hieno ratkaisu, mikä tulee, se on hyvä tunne, kun näkee asiakkaan ilmeen, että hän on todella tyytyväinen. Totta kai itsekin siihen on sitten tyytyväinen. Tosi moni yllättyy, kuinka hyviä ja kestäviä ovat nykypäivän mekanismit ja ratkaisut, millä saadaan kulmakaapit ja muut vastaavat oikeasti toimimaan. Ja niitä ei voi kukaan nähdä muuta kuin tulemaan katsomaan, miltä ne näyttää täällä mallikeittiöissä. Suunnittelija ei testä itselleen, vaan se tekee sille asiakkaalle. Mun mielestä se on kyllä ihan asian ydin keittiösuunnittelussa. On myös saatavilla muiden tilojen kalusteet, WC-kalusteet, kodinhoitohuonekalusteet, eteiskalusteet, TV-tasot, komerot. Yhdestä paikasta saa koko kodin kiintokalusteet ja muutakin.